Mä en se Kaisaa ärsyttää. Niin aina sitä kahvia juomassa. Ryystää kuulostaa tosi ärsyttävää. Ja meidän kahvihuoneessa aina vaan kuivaa pulloa. Niin. Saa meidät näyttää tosi laiskalta. Tekee työt niin hyvin. En pitäisi saa sille potkut. Mun on idea. Hän ei aavista mitään. No mitäs täällä? Tauko loppu. Pitää mennä töihin. Huomenta. Huomenta. Tänään tänne on tulossa meidän, tarkoitan minun yritystä kuvaamaan, vuoden paras toimisto-ohjelman kuvausryhmä. Mä haluan, että kaikki paikat on edustuskunnossa. Ja saatat vaikka aloittaa tuosta hissistä. Alhaan mennä. Noniin, vauhtia. Tässä on meidän tilaisuus. Jahas. Joku on tainnut raskata hisse. Jaahas. Mitäs täällä oikein hiippaillaan? Kahvia tässä. Tässä on mun toimistoni ja täällä on näköjään lampukin palannut, mutta minähän voisin vaihtaa sen itse, koska olen itse mies. Katsokaa tarkkaan. Ei, älä mene!